Olen Väätän Henna. Asun tällä hetkellä Jyväskylässä, mutta olen kotoisin Lapista. Olen harrastanut frisbeegolfia nyt noin 2,5 vuotta, josta olen aktiivisesti kilpaillut 2 kautta. Jyväskylän Laajis ja Oulun Viirapiniemi. Minulla on todella hyvä kisapää, ja koska kisa olen tosi paljon kehitynyt sitä kautta nopeaa, en ole vielä tarpeeksi monipuolinen ja tähän onkin tulossa muutosta, eli yritän tämän talven aikana opetella kämmenheiton. Viime kesän SM-kulta ja Eurooppa-tiimin edustus President Cupissa. Haluaisin pärjätä mahdollisimman hyvin mahdollisimman monessa kisassa ja tätä kautta haastaa Euroopan kärkiä. We'll be right back.